Armia. Kyllä vain paremmin varastoa. Ai jaa, joo. Tuleeko sä? Ennenpä tulisin tuoda toisen mestarin. Ainoista tuollaista syödä. Hiukset vähän liian pitkiä. Ei se mitään. No, siinä näkyy meri. Pitkä? Ei, uisi on pitkä matka. Siinä on Kristina, siinä on Prahe, kato. Matkustajalaaja. Prahe on siinä. Tässä on nyt seisottu näin kauan tässä ylikäytävällä, että siihen piru toinen juna menee, ettei tässä nyt turhaan seisota. Jos välillä olisi kyllä kerennyt. Tää onkin vilkkaasti liikennöity, ei tässä minkä maha, että tässä seisotaan näin kauan. Kello on jo mitä on. Ja Sivil, Tampereen, tiesit Leo? No mitä sitten? Timmin ja Virsa. Ei. No nyt lähetti. Koitan ottaa vähän. Siinä on pientä aaltopäätä. Kyllä Julia on täällä. Täällä on, täällä on yksin Pietarissa. Suuren isänmaallisen sodan muistojuhla. Onpa aika paljon väkeä armeijan autoon. Ja tää on nyt Raivolaa, Lehtikuusimme tän lähellä, Terijoen. Siinä on vanhat kaverukset istuu. Kaunottaret rannalla. Kauniit naiset rannalla. Eikö ihanat? Ihanat naiset rannalla täällä. Bastionin rannalla. Mikä? On vähän välietapeli. Ilmeisesti onko sinä, niin miksikäs sitä nyt olisi luonut? Se oli tämä. Kartumelikyyti. Ei vapaa. Ei ole punaista. Ei ole punaista samppania. Tietysti juuri punaista. Ei ole. Päämelat on se vähän selittely. Eli. Pietari nää kanavat. Tulee vähän Amsterdam mieleen tässä. Niin tulee. Joo. Sininen. Kokin muuta kertaa kertaa. Kyllä tää sininen on, kato. Aika kiva. Anta vaikka meille huono. Rossia. Toivottavasti, että toi yöpyllä. Hyvä. Perillä. Rossia. Toisin eron siinä, että meillä on vapaapäivä tänään, vapaapäivä, ja sen takia liikenne hiljeni, se on erittäin hyvä, jos otetaan huomioon se seikka, että piitarilaisia tällä hetkellä on kesä mökillä. On hyvät, kauniit päivät, toisin tänään on metriä, kadun leveys 22 metriä ja rakennuksen korkeus on 22 metriä. Järnefeltin Eno ja Helsingissä piitarilaisen tyylin taiteellista salon meidän kaupunkiin. Sitten Nevskin lähettyvillä on kaksi kävelykatua. Yksi niistä on tässä oikealla puolella. Se on erittäin kaunis kävelykatu. Sen varrella on lukukirkko. Sen edessä on pystytetty Kutuzovin ja Barclaydentonin patsat. Neuvostovallan aikana sillä toimi uskonnon ja... Toi maja toi. Niin se sano. Pystössä opiskeleminen on sekä maksuton että maksullinen. Opiskelijat joutuvat maksamaan
jättiläismaiset rahasummat. Esimerkiksi tämän yliopiston juridisella tietokunnalla opiskelijan maksaa $3,000 lukuvuodessa. Propelli katkee. Wow. Meillä on Asturian hotelli, joka on näkyvissä edessämme. Etuoikealla seuraa ovi Anketer hotelliin. Mennään nyt Liisakin kirkkoon. Vähän sisään kattelee, sitäkin korjataan. Ja hotelli vaihto. Läheltä tuotu nää ylimmät. Rahavaihto. Joo, ne on kyllä. Sekä lasuri että malakiitin kylvät eivät ole monoliittejä. Ne eivät tehty kokonaisista palasista. Siis malakiitti ja lasu näette joka kohtet, jotta on koristettu lasuri kivillä. Sekä lasuri että malakiitin kylvät eivät ole monoliittejä. Ne eivät tehty kokonaisista palasista. Etuvaa samalla kunnolla te näette kaupungin kallin liikkeen. Tak myöskin valmistautuu juhlapäivän ja tässä rakennuksessa, jossa hänelle syntyi ensimmäinen tyttärensä Anastasia. Se oli vaatimaton huone yhdenlaisen tytön Anastasia Arapovan kanssa. Ja koreita on lampu. Mitä? Joo. Se toimii koulutuslaivana suorittajien retkejä Intian valtamerillä ja sisävesistöltä. Toisin lokakuun vallankumouksen aikana risteilijä Aurora ankuroi Luutnanta Schmidtin sillan vieressä, eikä Talja. Jatkosodan aikana matruisit ja tykit osallistuvat sotaan. Voiko putoisi pää? Onko tässä jo käyty vai? Nää menee katot sekaisin jo. Hissukin ihmettelee siinä. Se on kevät pietäessä. No siellä käveltiin nyt vähän hirveet määrät. No siellä käveltiin nyt vähän hirveet määrät. Saksalaisia.
suomalaisia ja ranskalaisia. Näytelyssä te näette myös... Että jotka haluaa jäädä kauemmaksi kaupungille tai on lähtenyt omin neuvoin hotellille, että sovitaanko, että ketään ei odotella, että kello 16 on auto lähtee. Katariinan palat. Tää on minun. Sä näyttänyt tämän. En mä viitsi. Ne lyöntiä on käynyt kuin kesän. Ai joo, joo. Luoksää, ei ennenpä tuosta toisin.